Moi, mä oon Sara ja nyt teen tässä tätä videoa, kun kerron mun, mä tein tän kyllä aika vasta, mutta mä haluaisin näyttää teille tavaroita, tai se ei ole kyllä oikein hauska juttu, mutta tällä lailla kuitenkin. Niin. Joo, mulla on tämmönen kaiutin, joka niin tästä tuleekin musiikkia. Niin. Ja kaiken mä voin näyttää. Täällä ei paista aurinko. Täällä paistaa ihan vasta aurinko, mutta ei enää. Se on ihan rasittavaa. Sori. Se tippu. Näettekö? Siellä vasta oli aurinkoista. Nyt siellä on ihan kylmä. Haettiin posti, niin se oli ihan kylmää. Mitäs muuten mä teille sanoisin? Että hei, pitäkää hauskaa ja ei saa haukkua muita ja miten mä nyt teille muuta sanoisin? Ai, on koruja.